Tervehdys ihmiset. Lokakuun lopussa järjestettiin Helsingissä pakannalliset syysmessut, jonne mä lähdin käymään mun tyttöystävän kanssa ja mä vlogasin siellä. Joten tällä videolla mä haluan kertoa mun reissusta tonne pakannallisille syysmessuille. Ja mun tyttöystävä, jota tällä kanavalla tullaan kutsumaan nimellä Kiisu, oli mun mukana siellä ja te tapaatte hänet tällä videolla. Hän tosin ei tule kameran eteen hänen yksityisyyden suojelemisen takia, mutta te kuulette hänen äänen ja pääsette myös vähän kuuntelemaan hänen ajatuksia. Mutta mikäs tämä tämmöinen pakanalliset syysmessut nyt sitten oikein on? Tämä on tosiaan tapahtuma, joka järjestetään joka vuosi aina syksyllä. Ja heidän viralliset sivut on osoitteessa pakanallisetmessut.fi. Ja mulla on se sivu tässä nyt auki ja mä luen sieltä, että miten he itse kuvailee tätä tapahtumaa. Messujen teema. Pohjolan kansanperinnettä ja mytologiaa. Pakanallisilta syysmessuilta on mahdollista saada tietoa kansanperinteistä, luonnon uskonnoista, pakanallisuuden suuntauksista ja siitä, miten ne tulevat esille nykypäivänä. Upeiden näytteille asettajien lisäksi tapahtumassa on erilaisia informatiivisia luentoja ja mielenkiintoisia työpajoja. Pakanalliset syysmessut tuovat keskellemme suomalaista mytologiaa, vanhan kansan tapoja, haltia väkeä, tabuja aiheita pakanallisista uskonnoista, iloisia kohtaamisia ja erikoisia löytöjä. Ja mulla oli itsellä jo 3. kerta täällä messuilla ja samoin Kiisulla oli myös 3. kerta täällä messuilla. Joten lähdetään käymään pakanallisilla syysmessuilla. Tähän ihan ensimmäiseksi mun messuasun esittely. Mulla on kädessä mun kaikkien aikojen suosikki sormus ja korvissa mun kaikkien aikojen suosikki korvakorut. Varmaan jostain heti lukion jälkeen on ne ostanut. Ja mun mekko on tällainen musta pitkä samettimekko kivoilla renessanssiröyhöhihoilla. Ja jos joku ei ole vielä tajunnut, niin mun nimi on Sametti sen takia, koska mä rakastan mustaa samettikangasta. Mutta anyway, lähdetään messuille. No niin, täällä ollaan hotellihuoneessa nyt. Kello oli, mitä se oli, 17.20 tai jotain sinne päin. Joo. Ja nyt on meikit naamassa ja puvut päällä ja ollaan valmiita menee jatkamaan. Ja sen verran pitää laittaa kyllä hotellille ja tapahtumalle vihaista palautetta siitä, että me saatiin tämä hotellihuone vasta 3 jälkeen, ja siinä kohtaa tapahtuma oli kerennyt olla käynnissä jo 4 tuntia. Eli me jouduttiin olemaan sitten meidän tavaroiden kanssa ja sellaista. Mutta tällainen nyt nopeasti ennen kuin lähdetään jatkamaan tonne, niin pikkasen tästä hotellihuoneesta, niin tämä on tämmöinen metsäteemaisesti sisustettu, koittaa ilmeisesti olla semmoinen moderni pohjoismaistyylinen ja mun mielestä ei ihan se hinnan arvoinen, että mitä tämä maksoi, mutta joo. Ja yleisfiiliksiä tästä tapahtumasta, niin tämä on hyvin ropekoninen. Ja nimenomaan siltä ajalta, kun ropekon ei vielä ollut siirretty tuonne Helsingin messukeskukseen. Ja ne, jotka ei tiedä, niin ropekon on siis tosiaan semmoinen iso Suomessa järjestettävä roolipelitapahtuma, ja silloin kun mä olin teini, niin Ropecon oli aina mun vuoden kohokohta. Ja silloin aikaisemmin Ropecon järjestettiin Espoon Dipolissa, joka on semmoinen vähän syrjässä oleva. Mä en oikeastaan edes tiedä, että onko se konferenssihotelli vai mikä se on. Ei sinne kai, että hotellihuoneet ollut, mutta siis semmoinen tapahtumapaikka joka tapauksessa. Niin tässä paikassa on erittäin paljon samanlainen tunnelma kuin siellä Dipolis oli Ropeconissa.
Ja täällä myös nämä ihmiset on ihan samannäköisiä kuin siellä Dipolissa, eli niin kuin tosi paljon gootteja, tosi paljon porukkaa semmoisissa ihan ihme cosplay-kuteissa. Tosin näille ihmisille tämä ei varmaan ole cosplayta, mutta joka tapauksessa ne siis näyttää ihan samanlaisilta kuin mitä ne oli ne ihme druidityypit siellä Ropeconissa aikoinaan. Ja ja täällä on myös siis, mietittiin siis, käytiin tuossa kahvilla ja sitten mietittiin, että mikä meidän fiilis oikeastaan tästä paikasta on, niin tämä mun mielestä, siis täällä on ihan samanlaista porukkaa, jota pyörii kaikissa noissa tuolla siis nörttitapahtumissa, niin me sitä vähän ihmeteltiin, että mitähän ne varsinaiset pakanat on sitä mieltä, että täällä pyörii tällaisia niin kuin roolipelinörttien ja animekissan korvatyyppien näköisiä ihmisiä, että Ja sitten kun me vähän käytiin katselemassa myyntipöytiä, niin se on semmoinen mielenkiintoinen sekoitus nörttikonia ja sitten semmoisia rajatietotapahtumia. Mä oon siis käynyt myös rajatiedon messuilla muutaman kerran, niin täällä on just niitä sellaisia selvänäkijöitä ja sellaisia, mitä siellä oli. Ja mun mielestä täällä ei ollut niitä viime vuonna. Mä en muista, että niitä olisi ollut yhtään. Niin niitä on siis tosiaan tänä vuonna aika paljon. Mutta sitten taas täällä on sellaisia tosi tyypillisiä nörttikonien myyjiä, kaikkea tommosia taidejuttuja ja tollaista. Eli siis käsityöläisiä ja korujen ja taiteen myyjiä ja tommosia. Et jos sä oot ikinä nörttikonista käynyt, niin tiedät, että siellä on sellainen myyntikuja tai taidekuja tai semmoinen. Niin täällä on niinku just sellaisia myyjiä, mitä on tottunut näkemään niillä taidekujilla. Sitten täällä on kanssa kaikkea sellaista ihan kristallihörhöilystä lähtien ja niin niitä myyjiä. Vähän sillai mielenkiintoinen tai ehkä vähän outokin semmoinen sekameteli-soppa, että me vähän silleen ruvettiin miettimään, että mitähän tämä tapahtuma oikeastaan yrittää olla. Et mun mielestä tämä on tosi paljon enemmän hörhö kuin mitä tämä on edellisin vuosina ollut. No mutta tämmöinen väliaikatiedotus, että meillä on nyt tässä vielä yli puolet tapahtumasta jäljellä, siis ihan tämä on kerennyt kestää kovasti ja vähän aikaa. No mutta me lähdetään nyt jatkamaan. Myös nämä rannekkeet on samanlaisia kuin aikoinaan Ropeconissa oli. Ja mulla on niitä nyt 3 kappaletta sen takia, koska mulla on noi kaikkiin mahdollisiin paikkoihin niin lipuke tänä vuonna. Ai, tuli kyllä niin flashbackit Ropeconista, kun teineinä siellä istuskeltiin perjantaista sunnuntaihin vaan noilla käytävillä. Ja sitten jos jossain kohtaa alkoi väsyttää, niin heitettiin vaan makuupussi jonnekin portaiden alle ja sitten jatkettiin seuraavana aamuna. Mutta se on sikäli hämärää, koska siis tää ei ole Ropecon. Mä en ole Ropeconissa, mutta silti musta ihan tuntuu siltä, että mä oon Ropeconissa. Et kun katsoo niinku näitä ihmisiä, ketä täällä on, niin siis täällä on just sen näköistä ja sen olosta porukkaa, mitä Ropecon oli täynnä silloin aikoinaan. Sametti muistelee villiä nuoruutta. Ai, kyllä on taas niin Ropecon vibat. Muistan, kun silloin joskus aamulla herättiin Ropeconissa aamulla, niin joka paikka oli täynnä vaan sellaisia unisen näköisiä tyyppejä, mut muuten oli ihan tyhjää. Mä kävin kuukausi
eka kerran se yhdessä huoneessa ja kellarissa. Siellä joo, on toinen pähkä, niin voisi tajua sinne. Niin, me ei ole siellä näitä ovia on kuin tässä. Joo. No bileet jatkuu vieläkin. No niin, oikein hyvää huomenta täältä aamupalalta. Pannari aamiainen mukavasti. Ja nyt pikkasen fiiliksiä, että minkälaista on ollut. Niin se syy, minkä takia mulla tai meillä oli näin paljon erilaisia tällaisia rannekkeita, johtuu siitä, että me oltiin siis tosiaan ostettu lippu kaikkiin niin näiden messujen sellaisiin erikoistapahtumiin, että täällä on Ylinen, jonka mä luulin kuvauksen perusteella olevan jonkinlainen meditaatiohuone, mutta Ylinen olikin bileet. Ja siellä oli siis ihan jatkuvat bileet, jotka alkoi lauantaina 3:00, ja ne jatkui koko yön, ja ne tulee niinku jatkumaan tämän messujen ihan loppuun asti. Ja siellä oli tosi paljon kaikkea sellaisia UV-valoja ja tollaisia, että se oli aika jännä. Olisin siis aika iloinen siitä, että jos tollaisia bileitä järkättäisi ihan siis jossain perusyökerhoissakin. Että se musiikki siellä oli aika mielenkiintoista tosin, mutta parempaa kuitenkin kuin se, mitä monissa niin normaaleissa yökerhoissa soi. Ja mä en tunnistanut niitä biisejä, mutta Kiisu tunnisti ne, että ne oli jotain TikTok-biisejä, niin mitä se tarkoittaa, että ne oli TikTok-biisejä? Se tarkoittaa sitä, että TikTokissa on trendejä, joissa soi taustalla ne biisit. Ja niitä on paljon, ne on nimenomaan niitä suosituimpia trendejä, joissa soi ne biisit, niin kaikki tietää ne. Joo, eli sellainen musa siis soi siellä. Ja sitten meillä oli lippu myös Aliseen, joka on ollut joka vuosi täällä messuilla, ja se on sellainen, että sen Alisen ympärillä on kauheasti kaikkea sellaista hypetystä, että se olisi, ja mä niin kuin olin sen kaiken hypen ja tollisen perusteella ymmärtänyt, että Alinen olisi jotkut niin siis ihan eeppiset bileet, mutta Alinen ei ollut bileet ollenkaan, vaan Alisessa oli esityksiä. Eli siis sellaista, että yleisö istui paikallaan tuoleissa ja sitten siellä oli lava ja lavalla oli erilaisia esityksiä. Ja ne esitykset oli siis ihan laidas laitaa vähän omituisia, siis suoraan sanoen mun mielestä. Ja semmosia amatööriesityksiä. Eli siis, että jonkun asian harrastajat sai mennä esittämään sinne jotain omaa settiä. Ja me ei katsottu sitä loppuun asti, koska mä siis ihan suoraan sanoin kyllästyin katsomaan sitä. Mutta ainoa mikä siellä oli hyvä oli semmoinen metalli niin vatsatanssi. Ja se oli oikeasti tosi hyvä esitys. Ja mä olisin siis erittäin mielellään kattonut vaikka koko illan sitä pelkkää sitä metallivatsatanssia. Ja olen siis itse myös vatsatanssin harrastaja ja metallimusiikin kuuntelija, niin tämä on ihan mieletön konsepti mun mielestä tämä, että niinku sekoitetaan nämä kaksi. Mutta mitä mieltä Kiisu oli? Ylinen oli kaunis niinku visuaalisesti, mutta siellä se musiikki ei ollut mun mielestä hyvää, että siihen ei oikein voinut tanssia. Alinen, mun mielestä ne esitykset oli kiinnostavia ja niitä oli niinku ihan hauskaa katsoa, mutta sitten samaan aikaan jotkut niistä oli vähän vaivaannuttavia, mutta oli se muuten ihan ok. Se oli mun mielipide. Joo, semmoista. Mä jatkan mun pannariaamiaiseni syöntiä ja sit messut vielä tosiaan jatkuu tän jälkeen vielä, niin jatketaan sit sinne. Me nyt hengaillaan täällä keskialueella ja syödään porkkanasoppaa. Ja ollaan kohta lähdössä pois, niin mä ajattelin, että me voitaisiin vielä vähän puhua siitä, että minkä takia me tultiin tänne messuille. Koska nämä on tosiaan meillä molemmilla niin jo kolmannet nämä pakanalliset syysmessut, joissa me ollaan käyty. Niin puhutaan vähän siitä, että minkä takia me halutaan käydä täällä.
apua, pystynkö mä kuvaamaan tätä video ilman, että mä haukottelen koko ajan, mä väsyttää ihan hirveän paljon. niin. Tämä on siis tosiaan sellainen aika moniaistillinen paikka, nämä pakanamessut. Eli täällä on tosi paljon tuoksuja ja ääniä ja sitten myös kaikkea visuaalista. Ja nämä pakanatyypit on sellaisia ihmisiä, ketkä tosi voimakkaasti niin kun koittaa elävöittää sellaisia suomalaisia kansanperinteitä. Eli täällä on todella paljon sellaisia niin kun suomalaiseen... tuolla on tuttuja. Niin täällä on tosi paljon niin kun suomalaiseen niin kun muinaisuskoon ja kansanperinteeseen ja sitten kaikkeen kansanuskoon sellaisia liittyviä elementtejä. Ja ne niin kun, tulee täällä esiin eri tavalla. Ja tällai itse siis tosiaan kansallismielisenä ihmisenä, niin mulle tämmönen niin kuin Suomen kulttuurin ja Suomen historian ja tämmösen niin kuin Suomen erityispiirteiden korostaminen on mulle tosi tärkeä asia kansallismielisenä. Niin se tulee täällä paremmin esiin, se semmonen Suomen niin kuin perinne, siis kansanperinne, niin tulee täällä paremmin esiin kuin missään muualla, mitä mä oon nähnyt. Ja täällä on siis sellaisia ihmisiä, ketkä aktiivisesti pyrkii omassa elämässään elävöittämään ja tuomaan tai niin kuin edistämään semmoista niin kuin Suomen kansanperinnettä. Ja täällä esimerkiksi myydään ihan sikan kaikkea kirjoja, joissa on tehty jotain tutkimusta siihen kansanperinteeseen liittyen, ja täällä on myös kaikkea ohjelmaa, joka liittyy jollakin tavalla Suomen kansanperinteeseen. Ja mä oon ihan hirveän kiinnostunut sellaisesta, ja mun mielestä sitä ihan ehdottomasti pitäisi niin koittaa elävöittää ja edistää ja niin kuin tuoda enemmän niin kuin nykysuomalaisille esiin. Ja niin kuin täydet propsit tälle porukalle siitä. Ja sitten lisäksi nämä on siis sellaisia ihmisiä, ketkä nämä niin kuin kiinnittää aika paljon huomiota vuoden kiertoon, eli kaikkeen niin kuin vuoden aikoihin ja kaikkeen semmoisiin kansanperinteiseen, jotka liittyy jollakin tavalla niin kuin tiettyyn vuoden aikaan ja tiettynä vuoden aikana kasvaviin kasveihin ja tämmöistä. Ja sitten se näkyy täällä esimerkiksi sisustuksessa. Ja mä oon huomannut, että tällai dissosiaatiosta kärsivänä ihmisenä, niin mulle niin kuin vuoden ajat ja niiden mukaan eläminen ja sitten kaikkien niin kuin vuoden kiertoon liittyvien juttujen huomioiminen, niin se on mulle erittäin voimakas semmoinen maadoittava tekijä. Ja maadoittaminen siis nyt tarkoittaa dissosiaation hoidossa, niin sellaista siis se on niin kuin dissosiaation hoitokeino. Ja erilaisia maadoittumistekniikoita on olemassa tosi paljon, niin mulle itselleni yksi niin kuin kaikkein tärkeimmistä ja voimakkaimmista maadoittumiskeinoista on nimenomaan se ympäröivän todellisuuden, mukaan lukien siis luonto ja vuoden ajat ja sääilmiöt ja tällaiset, niin niiden niin kuin huomioiminen mun elämässä eri tavoin, niin se on erittäin voimakas maadoittumiskeino. Ja tää porukka on esimerkiksi sellaista, että siis edellisillä messuilla ne oli sisustanut sitä messutilaa kaikilla luonnon kasveilla, joita kasvoi just siihen aikaan, kun ne messut pidettiin. Et siellä oli esimerkiksi rakennettu sammaleesta ja puiden lehdistä ja pihlajamarjoista ja tämmöisistä niinku semmoisia rakennelmia. Tänä vuonna niitä on harmillisen vähän, että mä oon vähän pettynyt siihen, koska tosiaan mulle ne luontoelementit niin oli niinku yksi semmoinen pääsyy, että miksi mä halusin tulla tänne. Ja tänä vuonna niitä on harmillisen vähän. Mutta edellisenä vuosina niitä siis oli. Ja sitten, koska täällä on tosi paljon sellaisia myyjiä, ketkä myy kaikkea yrttijuttuja ja tollaisia, niin täällä on semmoinen tosi semmoinen metsäisen, semmoinen jännä tuoksu. Siis täällä on tosi paljon sellaisia myyjiä, ketkä niin kun heidän tuotteissa on käytetty oikeita kasveja. Ei mitään esansseja, vaan ihan oikeita kasveja. Ja heistä monet on sellaisia, että he joko kasvattaa niitä itse, tai sitten he kerää niitä itse. Eli täällä on tosi tämmönen, niin kun, vähän tämmönen omavaraismeininki. Ja mä oon siis koko ikäni ollut ihan hirveän kiinnostunut omavaraisuudesta. Niin täällä on niin kun, tosi paljon siihen liittyviä elementtejä myös. Kuten kaikki nörttiporukat, niin täällä kuunnellaan metallimusiikkia ja tällaista.
Mutta olikohan siinä nyt varmaan ne niinku mulle itselleni niinku tärkeimmät. Ja sitten siis, jos katsoit mun edellisen videon, jossa mä kerroin, että mä oon uskontonörtti, niin täällä on siis tämmönen niinku luonnon uskontojuttuja kanssa. Täällä on siis ihmisiä, ketkä ei oikeasti kuuluu johonkin luonnon uskontoihin. Niin mä oon siitä kiinnostunut ihan vaan muuten vaan. Että mä oon tosiaan uuspakanoiden postituslistoja lukenut jo teininä. Että mä oon siis niinku todella pitkään sillai löyhästi seurannut tätä tällaista uuspakana juttua, niin mä oon vaan niinku muuten vaan siitä kiinnostunut, niin täällä on sit myös sitä. Ja täällä on ihmisiä, jotka oikeasti uskoo siihen. Mutta sit täällä on tosi paljon kans kaikkea semmosia yleisnörttijuttuja, että tällä videolla siis mä oon nyt ihan hirveän paljon hölöttänyt Ropeconista, koska siis tää porukka täällä vaan muistuttaa mua niin paljon Ropeconista. Että mulle tulee semmoinen jotenkin kotoisa olo, että kun mä oon siis koko nuoruuteni viettänyt semmoisissa roolipelinörttiporukoissa, niin täällä on tosi paljon semmoisia siis yleisgootteja, mutta sitten täällä on kanssa ihmisiä, ketkä muistuttaa lähinnä jotain druidikosplayaajia, jotka oli siis erittäin yleisiä Ropeconissa. Ja täällä on sellaisia haltiankorva-pukeutujia, mutta sitten täällä on myös kaikkea kissankorva-anime-juttuja, eli niin myös ne on mulle tuttuja. Eli täällä on niin paljon sellaisia mulle tuttuja elementtejä, että mun mielestä on vaan niinku hauskaa hengata täällä. Mutta mitä Kiisu haluaa sanoa? Että minkä takia sä olet täällä jo kolmatta kertaa? Haluatko kertoa katsojille? Varmaan sen takia, kun mä tykkään historiasta ja perinteestä, niin täällä on vähän sitä vibaa. Ja sitten täällä on myös noita käsityöntekijöitä, noita ihmisiä, jotka niinku tuo niiden omia niinku metsästämiä niinku eläinten luita tänne ja niiden osia ja muita. Siis ne tekee niistä kauhean hienoja juttuja, niin mä tykkään katsoa niitä ja ostaa niitä, niin sen takia varmaan eniten. Mutta historia ja niinku tämä perinne on se päällimmäinen syy. Joo, se oli sanomat asiat. Joo, eli sen mä itsekin tuossa unohdin mainita, että siis täällä on siis tosiaan... Tai itse asiassa mä taisin mainita se jo jossain aiemmalla pätkällä, että täällä on siis tosiaan tosi paljon käsityöläisiä ja taiteilijoita. Että jos oot ikinä ollut missään nörttikoneissa, niin siellä on siis semmoinen ihan yleinen juttu, on just taidenäyttelyt ja semmoinen taidekuja ja myyntikuja, jossa on käsityöläisiä. Niin täällä on todella paljon niitä. Mutta täällä ei ole mun mielestä mitään, tällä jos mä sanon tosi suoran mielipiteen, niin täällä ei ole mitään hirveän korkeatasoisia mun mielestä. Että kun mä oon siis joskus käynyt erilaisilla nörttikoneilla, niin myös ulkomailla, niin mä oon tottunut siihen, että siellä on erittäin kovatasoisia taiteilijoita. Niin mun mielestä täällä on tällaisia, niin kun... no siis ei mitään erityisen ihmeellistä. Ja sitten aika monet tosiaan, ketkä myy täällä koruja, niin ne on lähinnä sellaisia, mitä Etsy on esimerkiksi täynnä. Jos oot ikinä shoppailu Etsyssä, niin siellä on siis todella paljon sellaisia myyjiä, ketkä kokoaa koruja semmoisista valmiista osasista, ja ne osat on siis sellaisia, jotka tehdään bulkkina jossain Kiinassa tai Intiassa. Niin täällä on tosi paljon sellaisia, että ei niinkään semmoisia koruseppiä, ketkä itse tekisi tai silleen. Mutta joo. Ei kai mulla sitten oikeastaan muita syitä silleen, että miksi me ollaan täällä. Että se kansanperinne homma ja suomalainen mytologia ja tällaiset ja pohjoismainen mytologia, niin ne on niinku ihan ehdottomasti meillä molemmilla. Ja sitten se taide, se, että miksi me ollaan täällä. Ja mä luulen, että me tullaan jatkossakin. Pitää vaan katsoa vähän noita hintoja. Et mun mielestä tämä oli tänä vuonna melkoisen ylihintainen suoraan sanoen. Että me nyt päästiin tänne ilmaiseksi, koska hyödynnettiin erään perheenjäsenen kulttuuriseteleitä. Mutta jos me oltaisiin itse jouduttu maksaa tämä koko setti, niin taas tullut ihan hirvittävän kalliiksi, mutta nyt me maksettiin sitä ainoastaan hotellihuoneesta. Ajattelin vielä, että puhutaan pikkasen ohjelmasta. Mulla on tässä messujen tämä tämmöinen ohjelmalehtinen. Niin, tämä on siis tosiaan kaksipäiväinen tapahtuma. Ja tämä koko tämän tapahtuman ohjelma mahtuu näille niin kahdelle sivulle. Ja Ropeconissahan on siis ihan hirvittävän paljon ohjelmaa ihan koko ajan. Et siellä on niin kuin ihan laidasta laitaa luentoja ja siis jopa työpajoja kaikesta niin kuin jostain keskiaikaisesta pitkämiekkailusta. Et siis sitä ihan opetetaan siellä ja kaikkea tällaista. Kaikkea siis tosi kovatasoisia sellaisia asiantuntijaluentoja ja kaikkea, mutta täällä on lähinnä tällaista, no siis suoraan sanoen hörhöosastoa. Et jos luetaan vaikka
lauantai, joka on se pääpäivä, niin kuin lauantain ohjelmaa, niin täällä on Noita-opiston esittely ja Noita-haava. Ja Noita-opisto on siis sellainen, jos mä laitan tuohon ruutuun nyt sen nettiosoitteen, niin voitte itse käydä katsoa, mitä siellä opiskellaan, niin siellä on, joo, eli sellaisen niin kuin esittely. Sitten on Suomen shamanistisen maailman perusteet. Tuo kuulostaa ihan kiinnostavalta luennolta, mutta mä en ollut siellä, niin mä en tiedä, että mikä se sisältö oli. Sitten on kulttuurihistoriallinen ja uskontotieteellinen katsaus modernin noituuden syntyyn. Toki kuulostaa kiinnostavalta, mutta mä en käynyt katsoa sitä, niin en osaa sanoa niin kuin sisällöstä. Sitten on kasvimagia, paneelikeskustelu pakanallisuudesta. Siinä kaikki. Sitten sunnuntai-ohjelma onkin sit astetta hörhempää osastoa. Sitten on jalokivien pyhä tehtävä muinaisessa pakanakulttuurissa. Mistä liian pakanakulttuurista kysymys, koska näähän on siis, että joka kansalla on oma niin kuin pakanakulttuuri, kun katsotaan historiaa. Sitten on uuspakanuus ja kulttuurinen omiminen. Ja tätä pitää siis Lehto ry:n, onko tämä puheenjohtaja tämä henkilö, niin tämä on siis sellainen, että somessa tuli sellainen iso kiista, kun olikaan se Helsinki Pride aikaa vai minkä aikaan, niin joku porukka oli, siellä oli ollut tarkoitus pitää joku sellainen rumpupiiri, niin sitten se peruttiin sen takia, koska ihmiset hyökkäsivät sen järjestäjän kimppuun kulttuurisesta omimisesta. Niin tämä Lehto ry, joka on siis Suomen luonnonuskontojen yhdistys, niin ne sitten otti voimakkaasti siihen kantaa somessaan ja sanoi, että he on ehdottomasti eri mieltä siitä, että noi rumpu ei niinku kuulu millekään tietylle kansalle, vaan että yli kaikilla pohjoisilla kansoilla on se niinku rumpukulttuuri. Sitten on pakanalliset hautajaiset. Siellä me käytiin kurkkaamassa. Se on siis semmoinen, että jos henkilö on oikeasti niin kun tunnustaa jotakin pakanauskontoa, niin miten hän sitten niin kun käytännössä järkkää hautajaiset, niin siitä niin kun juttuu. Mut sitten on luentoaiheesta astrologiset rinnakkaistodellisuudet. Mitä ihmettä? Ja sitten työpajoja on, haluatko oppia kommunikoimaan henkimaailman kanssa? What? Kuinka suojautua muiden energioilta? Musta jooga, mitä lie onkaan. Sitten elementeistä voimaa, kalevalainen runo-työpaja. Ja mun mielestä toi kuulosti tosi kiinnostavalta, mutta mä en mennyt sinnekään. Ja sitten on jalkakylpysuolatyöpaja, rumpumeditaatio. Ja siinä ne aika pitkälti olikin. Täällä on tosi vähän ohjelmaa. Haluuks Kiisu sanoa mitä mieltä hän on? Tästä ohjelmasta. Niin kun ottaa huomioon, että kuinka kallis tämä tapahtuma on, niin kaikki nämä, tai lähes kaikki nämä työpajat esimerkiksi on jotain 10-30 euroa, niin se on aika iso hinta siltä, että täällä on niinku aika vähän tätä ohjelmaa, tai niinku, eihän nämä ole kovin pitkäkestoisia nämä työpajat. Niin, eli työpajoissa on siis erillismaksu, että ne ei niinku kuulu tämän lipun hintaan. Joo, ja niin kuin se tuntuu vaan jotenkin tyhmältä, että täällä on ihan tämmöisiä hömpänpömpöjä, jotka ei liity tähän perinteeseen tai historiaan mitenkään, niin olisin itse keksinyt parempia työpajoja. Ja niin kuin, mä muistan, että viime vuosina on ollut myös parempia nämä mitä nämä on nämä tässä? Onks nämä? Puheohjelma, siis esitelmät. Niin, edellisinä vuosina puheesitelmät on ollut parempia ja informatiivisempia, mutta joo, ei mulla sen enempää ole. Joo, tästä tämmöisestä kansanperinnän ja mytologia-aiheestahan siis aivan ehdottomasti saisi ihan mielettömiä niin esitelmiä aikaiseksi. Et me ollaan vähän ihmeissämme, että niitä ei ole tältä niin kuin tätä enempää. Mutta sitten mä jäin sitä miettimään, että ollaankohan me oikeastaan edes kohderyhmää sillä loppujen lopuksi. Että no, mä nyt en tiedä, että minkä takia nämä muut ihmiset on tullut tänne. Että mä en niin kuin tiedä, että mitä he niin kuin tuli täältä hakemaan, mutta mä niin kuin myönnän kyllä sen, että me kaksi ei välttämättä olla ihan sitä niin kuin täyttä kohderyhmää täällä, että koska ei me niin kuin todellakaan olla mitään pakanoita, eikä me niin kuin yritetäkään olla. Että meitä vaan niin kuin kiinnostaa semmoinen Suomen kansanperinne ja käsityöt ja luonnon yrttisysteemit ja tuommoiset. Tässä esimerkki siitä, että mitä Kiisu on ostanut täältä. Se on ketun käpälä. Haluatko näyttää sitä sun pupun käpälää, jonka sä oot aikaisemmin ostanut siltä samalta myyjältä?
kun tosiaan täällä on siis samoja myyjiä, mitä me ollaan nähty esimerkiksi keskiaikamarkkinoilla. Se on jäniksen käpälä. Hänellä on siis hänen vyössä, niin roikkuu tämmösiä. Sulla on myös se joku hammas siinä. Joo, sekin on ostettu siltä samalta myyjältä, mutta eri tapahtumasta. Et Kiisu harrastaa tämmösiä juttuja. Sulla on myös, oliko sulla kanssa sulkia ja mitä kaikkea kiviä ostettiin ja tämmöstä? Ei mulla sulkia, se yksi kivi kyllä joo. Et niin, että mulla ei ole sulkia, vaan se yksi kivi. Joo, se vaan ei ole nyt tässä meillä mukana. Mä esittelen sen teille varmaan myöhemmin. Kiisu rupesi haistelemaan noita. Niin, haluatko sä kertoa? Niin, että kun mulla on vaan lapsuusmuistoja siitä, kun mä oon joskus ehkä 5-vuotiaana käynyt jonkun tuttavan luona. Mä muistan erään metsästysvaarin, jonka luona me vierailtiin usein silloin, kun mä olin tosi tosi nuori. Ja sen koko asunto oli täynnä niin kuin erilaisia taljoja ja eläinten osia, mitä se oli vaan niin kuin laittanut esille, koska se metsästi. Ja niissä on semmoinen tietynlainen tuoksu, jonka mä nyt jotenkin yhdistän semmoiseen kodikkuuteen ja lämpöyteen. Ja se on vähän outoa, koska se on niiden kuolleiden eläinten tuoksu, mikä niin kuin tulee näistä taljoista ja muista. Mutta mä jotenkin tykkään siitä ihan hirveästi. Nostalginen tuoksu. Nostalgia. Näiden tassujuttujen lisäksi Kiisu osti messuilta myös tämmöisen tosi erikoisen sienikaulakorun, joka on siis tosiaan tehty ihan aidoista kuivatuista kasveista. Ja sen lisäksi hän osti tällaisen tosi erikoisen kiven. Ja myyjä sanoi, että tämä on ametistipohjainen kivi, jota hän oli jollain tosi mielenkiintoisella jutulla käsitellyt, että siitä tuli tullut tämmöisen erikoisen näköinen. Ja mä itse ostin niin tämmöisen paidan, joka mulla on nyt päällä. Tämä on siis tämmöinen musta bolero, jossa on takana tällaisia kuukuvioita ja sitten tässä on tämmöisiä hapsuja. Niin mä ajattelin, että tämä on varmaan kesällä tosi hyvä, koska tämä on tämmöinen tosi kevyttä tällaista materiaalia, helposti pestävää ja peittää vähän hartiat, että ei pala auringossa, koska mä tykkään siis käyttää sellaisia crop toppeja aina kesällä. Ja sen lisäksi mä ostin tällaisen mustan samettipussin. Ja tällaisia pusseja niin käytetään korttien kanssa. Ja kortteja on myynnissä tässä skenessä tosi paljon erilaisia. Mulla on tässä kotona yhdet, jotka mä haluan näyttää. Mulla on siis tässä tämmönen intuitiokorttipakka. Tätä mä en siis ostanut tuolta messuilta, mutta mä näin tämän ihan saman tämän korttipakan siellä myynnissä. Ja tässä on noista erilaisista maailman niin mytologioista, niin kuin eri puolilta maailmaa, niin naispuolisia hahmoja. Ja tämän pakan on suunnitellut teologi. Ja tämä on ihan hirveän kiinnostava tällainen uskontonörtille, koska tämän pakan mukana tulee semmoinen pikkuinen kirja, jossa kerrotaan jokaisesta tästä hahmosta, että kuka se on ja mihin uskontoon se liittyy. Ja tämän pakan avulla on mahdollista oppia ihan hirveästi mytologioista. Ja mä ja Kiisu kutsutaan tätä pakkaa pimppakorteiksi, koska näiden korttien takana oleva kuvio näyttää juuri siltä itseltään. Eli siis tosiaan tässä mustassa pussissa niin voi säilyttää tällaisia kortteja ja myös muunlaisia kortteja, jos sellaisia käyttää. Eli tämmöinen tosiaan oli mun ja Kiisun retki pakanallisille syysmessuille. Kerro kommenteissa, olitko itse paikalla, mitä olit itse mieltä tapahtumasta, oliko sun eka kerta vai ootko jo aikaisemmin ollut. Ja tykkäsitkö ohjelmasta, tykkäsitkö tästä videosta, haluaisitko nähdä jotakin tällaista vastaavaa myös jatkossa. Tällä kertaa mulla ei muuta. Oikein mahtavaa päivänjatkoa kaikille.